Niin, Petri Paasovaara, 3 maalia puolivälieräottelussa. Mutta tiukaksi meni? No meni tiukaksi, joo. Oli vähän nihkiä meiltä. Että. Ja Veitera oli hyvä, niin kuin me odotettiin, että kovalla jalalla liikkeellä. Joo. Ei me kuviteltukaan, että tämä on helppoa. Ei ole. Ja mutta kieltämättä meillä oli vähän nihkiä tuon pelirakentelun kanssa ja kaiken. Tuonne katsomo näytti siltä, että pallo vähän pomppi. Jännittikö tai oliko jotain tämmöistä elementtiä siinä? Eihän tämä uusi tilanne teille, että te olette kokeneet? Ei se jännittänyt. Ei se kyllä sen pikkiin voi laittaa, että en tiedä miksi pomppi. Tänään pomppi. No ei mitään, pomppi myös maaleja. Ei muuta kuin tsemppiä hei Lappeenrantaan. Joo, kiitos.